Siivikon Sisu tässä, terve! Tuommoinen kiinalainen Wevor on ollut aika aktiivisesti yhteyksissä. Sähköpostitse Siivikon Sisun suuntaan ja tuota, on tarjonneet tämmöistä markkinointiyhteistyökuviota kanavan kanssa. Ja tuota, sieltä ensimmäinen viesti tuli, on tullut tuota marraskuun. 12. päivä ja seuraava viesti on tullut joulukuun 12. päivä. Molemmat on englannin kielisiä juttuja, kirjoituksia. No näitä on aina silloin tällöin tullut näitä ulkomaalaistaustaisia yhteistyötarjouksia Siivikon sisun kanavalle, mutta en ole niihin reagoinut. Millä tavalla on ei oikeastaan semmoiset kuviot kiinnosta, koska mukavampi on toimia suomalaisten ihmisten kanssa ja suomen kielellä. Ja, ja, ja tuota, tarvittaessa vaikkapa jopa ihan nähä ja tavata naamatusten, niin silloin asiat sujuu kivasti. Ja tuota, seuraava viesti sitten tuli tältä vevorilta. 19. päivä joulukuuta, joka on se sitten sitten Google-kääntäjällä jo saatu suomenkieliseksi. Ja tuota, sisällöltään tämä on sitten tämmöinen ilo tavata sinut täällä Joselin Vevorista etsii kaupallista kumppanuutta. Vuonna 2007 perustettu Vevor on jo suurin rajat ylittävä. MRO-työkalujen ja laitteiden jälleenmyyjä Kiinassa olemme saavuttaneet 100 prosentin markkinakatteen Euroopassa ja Yhdysvalloissa, sillä meillä on 17 ulkomaista varastoa, viidellä mantereella ja verkkomyyntimme ylittää 14,9 biljoonaa juania vuonna 2022. Käy itse hallinnoimassa alustassamme ja siinä on tuota Vevorin sivulle linkki. Tuotevalikoimassa oma... Tuotevalikoimassamme on tuhansia tuotteita ja se kattaa monia luokkia, kuten sähkötyökalut, käsityökalut, koneistusautot, autot, normikko, puutarha, sähköt, siivous, kotitalous, tarvikkeet, ruoka ja ravintola, materiaalin käsittely ja paljon muuta. Talvella diesel-lämmitin olisi hyödyllinen työkalu tilan lämpimänä pitämiseen. Se pystyy lämmittämään auton pakettiauton korjaamaan autotallin erittäin tehokkaasti ja taloudellisesti. Joten tässä suosittelen Vevorin viimeisintä diisellämmitysmallia. Mieti, haluatko testata ja tehdä siitä oman videon. Semmonen tarjous. No siitä, siitäpä ei sen enempää. Sitten jossakin vaiheessa huomasin, että näitä diesel-lämmittimiä diesel alako tulla tutuille YouTube-kanaville esiteltäväksi aika monellekin kanavalle ja tuota, otin yhteyttä sitten yhteen tuttuun Tube-kollegaan ja siltä pohjalta ajattelin sitten, että no minäpäs vastaan varsin tänne Vevorille, että tuota, saan vähän semmoista tuntumaa, että minkä oloinen yhteistyökumppanuus täällä mahdollisesti olisi tarjolla ja tuota, Tuota tuota. Tämä, tämä tuota, 21. päivä joulukuuta tullut viesti oli sitten tämän sisältöinen. Mitä kuuluu? Oletko tarkistanut ensi, ens, viimeisimmän sähköpostin ja oletko kiinnostunut yhteistyöstämme? Jos et ole kiinnostunut suosittelemastani tuotteesta ja olet, terve, siis olet tervetullut valitsemaan ja, itseäsi ja seuraajasi, seuraajaasi eniten vastaava tuote sivultamme ja blä, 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 näin edespäin. Tämä on vähän huonoa suomea, niin pikkusen hankala, hankala tota, lukia tämmöistä tekstiä. No joo, tosiaan tuota, minäpä vastasin sitten tähän, tähän seuraavalla tavalla, eli kiitos tarjouksestanne koskien kaupallista yhteistyötä Siivikon Sisu YouTube-kanavani kanssa. Voisin olla kiinnostunut esittelemään KO Diesel lämmittimen Siivikon Sisu-kanavallani. Lähettäisittekö ystävällisesti yksilöidyn ehdotuksen kautta tarjouksen KO-tuotteen esittelyä koskien? Ja tuota, vastaus tulikin heti seuraavana päivänä sitten. Kiitos vastauksestasi ja mukava kuulla, että olet kiinnostunut yhteistyöstä kanssamme. Mitä tulee yhteistyön toivon, että voimme rakentaa pitkäaikaisen liike-elämän yhteistyösuhteen tuotteen pohjalta vaihtovideotilassa. Tämä tarkoittaa, että VeVor tarjoaa sinulle tuotteita ja teet videosisältöä tuotteiden mainostamiseksi. Emme häiritse luovuutesi vapautta, mutta toivomme, että voit tehdä oman videon, joka näyttää kuinka tuote toimii ja sitä todella käyttämällä. Keskityttiin pääasiassa tuotteen esittelyyn ja näyttämiseen, kun käytät sitä seuraajien kanssa. Pyydämme sinua lisäämään. Ostolinkin videon kuvauksen kun olet lopettanut videon. Yksinkertaisesti sanottuna tätä yhteistyötä varten toivomme, että voit tehdä oman videon diesellämmittimelle, jossa esitellään pääasiassa sen suorituskykyä ja käyttöä alla kaksi diisellämmitin videota suomeksi vain tiedoksi. Ja tässä on sitten linkit parille. Tube, kotimaiselle Tube-kanavalle, jossa esitellään tätä kyseistä lämmitintä. Ja tämä jatkuu sitten. Onko sinulla epäilyksiä yllä olevasta? Kerro minulle, jotta voimme keskustella asiasta. Ilmaiset tuotteet eivät ole ainoa asia, jonka voit saada meiltä, vaan tekemällä yhteistyötä kanssamme saat myös hyviä provisioita. Vevorilla on loistava kumppaniohjelma. Ja tässä on sitten linkki mitä kautta saa tuon kumppaniohjelman rekisteröityä. Ansaitse 5 prosentin provisio jokaisesta kumppanilinkin kautta myydystä tuotteesta. Kaikki tiedot voidaan jäljittää ja auttaa sinua tuntemaan yleisösi paremmin. Tarkista uusin tuote kuukausittain täysin ilmaiseksi. Voit laittaa näytteitä vevor itse. Henkilökohtainen 5 prosentin alennuskoodi, jonka voit jakaa yleisöllesi, ystävillesi, koskee kaikkia Vevor-sivuja. Haluatko käyttää kaksi minuuttia ohjelman rekisteröitymiseen? Kiitos ja odotan vastaustasi. No minäpä sitten vielä kertaalleen tähän vastasin. Kiitoksia tarjouksestanne kumppanuutta koskien. Voisitteko vielä tarkentaa, kuinka yhteistyö tuotteiden esittäminen koskien toimii. Kuinka saan tuotteen, esimerkiksi dieselkäyttöisen lämmittimen tuotteen, siis esiteltäväkseni? Onko esiteltävistä tuotteista minulle jotain kustannuksia? Mitä saan palkkioksi tuotteiden esittelystä, esittelyvideoista ja ystävällisin terveisin? No tähänkin tuli sitten pikana vastaus. Hei Petri, yhteistyö on helppo. Lähetämme tuotteet ja sinä teet videoita. Videolla näytät seuraajille, kuinka tätä tuotetta käytetään ja esität tuotteen tehokkuuden. Suosittele tuotetta seuraajillesi, jos se on mielestäsi suosittelemisen arvoinen. Toivomme, että voimme käyttää tuotteita vastineeksi videoistasi. Ilmaisten tuotteiden lisäksi voit ansaita 5% palkkio jokaista kanavasi kautta myytävästä tuotteesta. Kerro minulle, jos sinulla on epäilyksiä. No kyllä tässä minun osalta tuntuu mielenkiinto sammahtanneen näihin viestittelyihin, että kyllä tämä on niin tyhjänpäiväisen se olosta lierumlaarumia, tämä tämmöinen keskusteleminen, että pitäisi vissiin mennä vaan tekemään sitten, sitten tuota, tämä yhteistyökumppanuussopimus ja sieltä ruveta sitten ottelemaan postipaketissa näitä halpatavaroita esiteltäväksi ja, ja, ja olla tyytyväinen sitten siihen, että saa jonkun tavaran palkkioksi omasta työstään, että lähtökohtaisesti en kyllä ole tämmöisestä hommasta ollenkaan kiinnostunut, että tai ensinnäkin se, että saa, saa jonkun tavaran palkkioksi työstään, niin se jo vähän maiskahtaa ja haiskahtaa epämiellyttävälle niin minun ajatusmaailmassa, vaikka se nyt olisikin tämmöistä ihan satunnaista hommaa, ja kyllähän tuo kuulostaa kuuluvan täällä YouTube-maailmassa olevan ihan yleinenkin käytäntö, että esiteltävän tuotteen saa palakkioksi tämä esittelijä, mutta tuota, niin kuin tässä laajuudessa tämä tuntuu jo vähän, vähän tuota semmoiselta, että enpä oikein tykkää, tykkää tosiaan tuota, kun laittaa tuonne, tuonne YouTubeen hakukenttään hauksi Vevor, niin sieltä tulla pölähtää kymmenkunta diesel -lämmitin esittelyä plus muut sitten päälle, että tämähän on semmoista hyvin halapa hintaseksi polettua markkinointia. Tarkoituksena on vaan saada mahdollisimman paljon niin sanottua ruutuaikaa ja tämmöistä näkyvyyttä, tuonne YouTubeen, että aina kun meet tuonne YouTubeen etusivulle ja aikaisen jotakin kahtelet, niin ei me aikaa kakkoselta joku vevorin esittely lähtää noka ettei, että sitähän tässä haetaan. Ja tuota, tuntuu, että ei tämmöinen houkuttele ollenkaan. En, en sillä tavalla kaipaa ilmaisia tavaroita, että niitä, mulla, mulla on tavaroita ihan omiksi tarpeiksi ja vähän liikaakin, että niin tuota, en sillä tavalla ole tästä kiinnostunut. Että, niin, niin. Onhan mullakin toki kiinalaisia tuotteita kanavalla näkynyt, mutta siinä on se ero, että minä olen esitellyt ja testannut, testannut niitä maahantujan toimeksi annosta ja siinä on se vissi ero, että siinä on semmoinen vuorovaikutteinen suhde tämmöisessä toiminnassa. Eli jos mä havaitten vaikka jotakin jotakin heikkouksia tai huonouksia tai puutteita näissä, näissä tuota, koekäytössä olleissa tuotteissa, niin siitä hän menee välittömästi tietomaahan tuojalle ja hän sitten halutessaan reagoi omalla, omalla tavallaan sitten niihin tilanteisiin, että tämmöisissä massamarkkinointijutuissa, mitä tämä Vevorikin nyt hakee, niin tuota, en tiedä, onko minkäännäköistä vu vuorovaikutteisuutta sitten sillä tavalla. Ja toisaalta sitten myöskin, mitä on itse tehnyt näitä esittelyjä maahantuojan toimeksi annosta, niin siinähän on sitten suomalainen tekijä siellä toimeksi toimeksiantajan puolella, eli niin tuota, sillä tavalla sitten on tavallaan tämä kotimaisuusjuttu siinä, siinä tuota mukana, vaikka tuotteet olisikin tuolta Kiinasta kotoisin. Kyllä se on vaan sillä tavalla, että niin aina kun jotakin kampetta ostaa, niin kannattaa muistaa sitten se, nekin takuujutut ja tämmöiset reklamaatiojutut. Se on aina hyvin paljon helpompi toimia sitten, kun tämä lähempänä se on se tuo, tuotteen myyjä tai maahantuoja, että niin tuota, No se, mikä mulla vielä tämän tyyppisessä pulkkimarkkinoinnissa vähän, vähän niin kuin tuntuu kaihertavan tuolla ajatusmaailman taustalla, niin tuota, jos en yhtä tykkää tuosta venäläisten maailman niin en kyllä tykkää oikeastaan yhtä sen enempää tuosta kiinalaistenkaan maailman että se, minkä venäläinen koittaa ottaa väkivalloin asein, niin tuota, kiinalainen näppärästi ostaa pois kuleksimasta ja mielellähän ne ottaa mahdollisimman halavalla sitten mitä suinkin vaan saavat ja kaikkia semmoista, missä pääsisivät mielellään tuommoiseen hallitsevaan markkina-asemaan. Ja vaikka tämä nyt ehkä sitten vähän jo lipiää aiheesta aika kauaskin, niin tuota, otanpahan kuitenkin nyt esimerkkinä tähän tämmöistä juttu mikä lukee tämmöisellä sivulla kuin kriittiset materiaalit.fi. Mä laitan tuon linkin tähän videon kuvaukseen, niin saattaa itse käydä lukemassa kokonaan, mutta niin tuota, täällä nyt on esimerkiksi tämmöistä juttua, että Kiina dominoi jo sähköautojen akuissa käytettävän litiumin jalostusta. Nyt maa investoi kaivoksiin sellaisella tahdilla, että länsimaisilla toimijoilla on vaikea pysyä vauhdissa mukana. Yksi kuumimmista markkinoista on Afrikka, jossa kiinalaiset yhtiöt ovat investoineet jo noin miljardi dollaria litiumhankkeisiin. Kiinalaisilla on sormensa pelissä lähes kaikissa Afrikan litiumhankkeissa. Eli tämmöinen lonkeroiden levittäminen joka mahdolliseen paikkaan, niin vähän tämäkin vevorin homma tuntuu siltä, että se on niin tuommoisessa mikromuodossa sitten tätä samaa hommaa, että lonkeroita levitellään. Ja tuolla areenalla on muuten hyvä dokumentti nimeltään Goboltti kuume, niin sen, laitan sen linkin myöskin tuohon kuvauksen. Käypä, käypä katselemassa, ketä kiinnostaa. Siinä on oikein hyvää ja vähän valaisevaakin tarinaa näiden kiinalaisten hommista. Ja mistäpä tuon tietää, mitä kaikkia ne täällä Suomessakin ja nämä kiinalaiset omistaa. Ei sitä venäläisten omistuksista kauhiata. Kauhiata pidetty ennen, ennen kuin ne hyökkäsi tuonne Ukrainaan, että tarviiko tulla sitten joku vastaava tilanne kiinalaisten kanssa niin sitten vasta ruvetaan hoksaamaan, että ne niin nehän ryökälle omistaa jo puoli Suomea täällä yrityskauppojen muovossa hommanneet.